Joo, tässä taas. Nähtävästi aika mielenkiintoisen väitteen esitti tässä yrittäjä Lenita Airiston. Hän sanoo uutuuskirjassaan tässä, mikä tämä nyt, no, noitanaisen ilosanoma, että tämä vihdeikonimme Spede Pasanen olisi yrittänyt raiskata. Eli tämä on aikamoinen väite, että tämä olisi tapahtunut vuonna 1991 sinänsä, että tässä olisi tällainen tapahtunut, että Pasanen olisi hyökkänyt haastattelun jälkeen niin kuin yrittänyt häntä väkisin ottaa sinänsä, että sanoi, että potkaisi ja pakeni rappukäytävää ja sitten tällä tavalla tilanne olisi päättynyt. Eli tämä on aika raju väite tässä vaiheessa, että hän sanoi, että ei uskaltanut tuoda tapahtumaa julkisuuteen, koska 90-luvulla naisia syyllistettiin miesten väärinkäytöksestä. No, en tiedä. Eli tämä olisi, sen takia hän olisi ollut hiljaa tässä asiasta. Ja tietysti tässä vaiheessa jotkut muut on ruvennut viime aikana kommentoimaan sitä, että ainakaan Hannele Lauri sanoi, että tämä ei ole ainakaan hänen tiedossa, että hän on ollut Pasasen kanssa vuodesta 1983 ja hänen kuolemansa asti, että tämä oli tällainen väite, jota hän ei usko. Eli tässä ollaan nyt vähän mielenkiintoisessa tilanne sinänsä, että useimmat piti, että oliko, että hän herrasmies, niin kuin Riitta Väisenenkin sinänsä sanoi, että en ole kuullut ikinä tätä vastaavaa. Mitäs minä itse tässä, minä en yksinkertaisesti tiedä. Ja ensimmäinen ajatus, kun luin tästä Lenita Airiston, että aikamoinen väite, miksi hän on aiemmin kertonut tästä sinänsä, että tulee outoa valoa, että mä en tiedä uskoisiko tätä. Ja tämä niin kuin ällistyi minua sinänsä, että niin, tällainen tilanne, ja mä en tiedä uskoisinko sinänsä tässä vaiheessa. Eli tämä on aika karua sinänsä, mihin me ollaan jouduttu sinänsä. Aiemmin, jos niin kuin aina sanoin, että hei, joku teki mulle tälleen, mä olisin ainakin, että mitä hemmetti, tämä on aika vakavaa. Nopeasti poliisin eteen ja todistusaiheistoon, että saadaan tämä sinänsä. Nykyään, kun näiden vuosien jälkeen Me Too ja muu, miten se meni pahasti metsään joissain tapauksissa, mä en tiedä, uskoisinko häntä. Eli tämä on aika ihmeellinen tilanne tässä vaiheessa. Ja niin kuin sanoin, mä en tiedä. Voihan se olla, että se on tapahtunut sinänsä. Ja nyt kun tämä syytetty on menehtynyt, niin mitäs me nyt tehdään? Eli tässä on niin kuin tilanne, että me emme pysty varmistamaan, mitä hän sanoo sinänsä. Eli tähän on, niin kuin tähänkin mainitsee Me Too-liikkeen, että naisten on helpommin nostaa esiin näitä kauheita kokemuksia sinänsä, että Linda Airiston sanoi, että minun ulostuloni on esimerkki naisille, jotka on joutunut vastaavaan tilanteeseen, että ei pidä antaa anteeksi, vaan antaa palaa. No, kai se on totta, mutta tässä tapauksessa hän on niin kuin 30 vuotta niin kuin myöhässä, että eikö hän ei olisi kannattanut aiemmin tämä nostaa esiin. Mutta en tiedä, voihan olla, että tämä on oikeasti tapahtunut. Ja sitten tämä on vaan salattu Suomen viihdeteollisuuden toimesta, kun ei haluttu loukata ketään. No, onhan meilläkin oli Kekkonenkin yhdessä vaiheessa, ja kukaan ei halunnut kertoa, että missä kunnossa se oikeasti oli. Kaikki oli hiljaa, jopa valtamediakin sinänsä. Vai onko tässä sitten Lenita Airiston kirjanmyyntijuttu, että se sanoo tällaista saadakseen huomiota tai muita, vai oliko se joku tilanne taas sinänsä? Onhan mäkin tehnyt juttuja siitä, että joku nainen on niinku tehnyt jonkun, no, pettänyt ja sitten on tullut katuma päälle, niin on keksitty joku syy, että niin, tämä olikin väkisin tapahtunut ja niin päin pois. Mutta en tiedä, 30 vuotta on kulunut ja syytetty, mistä sanotaan, niin ei pysty edes olemaan paikalla puolustamassa itseensä. Eli aikamoinen sotku sinänsä, mutta kai tämä Suomen viihdeteollisuuteen aiheuttaa melkoista sotkua ainakin näiden vanhempien näyttelijöiden ja muiden kesken sinänsä, eli ota tästä sitten selvää, mitä tapahtuu, mutta sanotaan näin, että varmasti ainakin osan näiden näyttelijöiden ja muiden kesken niin tulee varmasti vähän nyt niin kuin jännitteisiä tapahtumia, koska Suomen viihdeteollisuus on aika pientä sinänsä, mutta ei ole varmaan kaikki enää kutsuttuja toisten pöytiä tässä vaiheessa. Eli no, katsotaan, miten tämäkin show menee tästä vaiheessa. Ehkä tämä oli kirjanmyyntikikka,
tai oikea tilanne, josta pitäisi puhua, jota pitäisi selvittää. Katsotaan, mitä aika tuo. Ehkä jotain uutta tulisi valoon tässä vaiheessa ja me saataisiin tietää suuntaan tai toiseen. Mutta joskin vähän epäilen, niin kuin sanoin, 30 vuotta jo kulunut ja oltiin hiljaa tästä asiasta. Tässä kaikki. Jatko.